Mä rupesin kasvattaa muuten partaa. Huomaaks? Toi oli ihan liikaa, toi. Ihan liian voimakas reaktio siihen. Siis mä rupesin kasvattaa partaa nyt ja ajattelin, että siis parta saa musta jotenkin niinku, mut näyttää silleen vanhemmalta ja viisaammalta. Mä katsoin peiliin ja huomasin, että ei, mä näytän joltain tyypiltä, joka on perustanut ylilaudan. Se on... Miksi hyville ihmisille kasvaa paha parta? Siis mä näytän siltä, että ylevero on mun suurin ongelma. Siltä, että mulla on jatkuvasti vähän jotain juustonaksamurua sormissa tai jotain. Mutta jos jotain hyvää tästä parrasta, niin yksikään feissari ei ole pysäyttänyt. Ei ole tullut kysymyksiä, että kiinnostaako naisten oikeudet. Ei.